Koulu. Tässä on minun reppu. Otin mukaan penaalin, vihkon ja oppikirjan. Minulla on mukana tänään monta kirjaa ja 2 kynää. Miksi sinulla on mukana niin monta kirjaa? Koska meillä on tänään matematiikkaa ja musiikkia, ja maantieto oli jo aamulla. Minulla on mukana vain 1 kirja. Ei se haittaa. Voin lainata sinulle minun kirjani. Kiitos. Tänään meillä on vielä matematiikkaa ja sitten musiikkia. Lempiaineeni on liikunta. Onko teillä läksyt tänään tehty? Ei ole. Unohdin tehdä läksyt. Mulla on uusi tehtäväkirja. Pitäisikö alkaa kirjoittaa uuteen tehtäväkirjaan? Saara, onko sulla lyijykynä? En ole varma. Mä katson. Löytyi. Se on tässä. Mulla on myös viivotin ja sakset. Mä otin mukaan myös vähän eväitä. Tässä on leipää ja piimää. Oi, mä armastan piima. Oota, se ei ole piima. Piimä suomen kielestä tähän keefirit. Piimon maito. Kohta alkaa matematiikan tunti. Se on tosi hauska tunti. Minä tykkään myös äidinkielestä ja historiasta. Ja minä tykkään välitunnista.